se ole oikea, se on vain kuva. Mutta koska minä nyt olen pomo, näytän teille jotakin muuta. Tämä on lukki. Se on ruma ja vaarallinen. Minä olen nähnyt oikeankin lukin. Sen nimi oli Martta ja se soitti viulua. Valehtelet! Entäs? Tämä on lemmikki, ei kun kihokki. Ei opettajakaan aina kaikkia tiedä. Kylläpäs ulkona tulee kovasti. Ei siellä ole enää ollenkaan kaunista. Taivaskaan ei ole enää sininen, vaikka Cassandra väitti, että se on niin kaunis. Mikähän kukka tämä on? Mitä täällä tapahtuu? Cassandra! Ville, mitä sinä täällä teet? Käskin teidän kaikkien pysyä paikoillaan ja olla hiljaa. Ville, mene sinäkin paikallesi. Maija, sanoppa mikä tämä on. Missä Maija on? Tietääkö kukaan, missä hän on? Näkikö joku hänen menevän ulos? Minä näin, kun hän meni ulos ja tiedän, minne hän meni. Hän halusi nähdä myrskyn. Oi voi, sitä Maijaa. Häntä pitää vahtia joka hetki, aivan mahdoton. Sade on lakannut ja kaikki on taas niin kaunista. Hei! Tuolla joku hassu vihreä otus. Näkäsi tänne, nyt me tanssitaan, lauletaan, pyöritään. Tanssi, laula, naura aina kanssani, tule anna käsi minulle. La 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 la. Niin kuin karuselli tässä pyöritään ympäri. Tanssi riennä tyttö pieni kansani, näytän sulle askeleet. Käydään tanssimaan, se on ihanaa. Tanssiessa puut ja kukat pyörivät. Anna käsi tänne, nyt me tanssitaan, lauletaan, nauretaan. Tanssin, laulan, nauran, leiki kanssani. Anna käsi minulle. Askel sinne, toinen tänne, tanssitaan, pyöritään. Karusellin lailla tässä pyöritään. Ympäri. Tule kanssaan tanssimaan.
Kiva! Maija, Maija, missä sinä olet? Maija, vastaa heti paikallaan. Minä täällä, Cassandra. Maija, Maija! Mikä hätänä? Oletteko nähnyt pikkumehiläistyttöä? Jos etsit tuhmaa pikkutyttöä, hän on tuolla. Anna hänen olla siellä kotva, ne oppiipa läksynsä. Maija! Sinäkö siellä, Cassandra? Mihin hyvänen aika sinä olet joutunut? Olet ollut hyvin tuhma. Rangaistukseksi saat mennä heti sänkyyn. En ole tehnyt mitään pahaa. Halusin vain tutkia. Vaikka olet aiheuttanut aika lailla huolta. No, anteeksi. Nyt loppuivat tutkimiset. Olen pahoillani. Rupean nyt kiltisti nukkumaan. Olenko tuuma, jos haluan nähdä maailmaa? Ensi kerralla olen viisaampi. Karkaa niin, ettei kukaan näe. Silloin he eivät koskaan löydä minua.